Asetu mukavasti makuulle, sulje sun silmät ja anna hengityksen kulkea rauhallisesti sisään ja ulos. Keskitytään aluksi jännittämään ja sitten rentouttamaan kehon lihaksia. Aloitetaan sun jaloista. Keskity ekana sun varpaisiin. Jännitä nyt sun varpaita niin, että puristat niitä yhteen niin lujaa kuin sä pystyt. Pidä jännitys hetken aikaa ja päästä sitten irti. Rentouta ihan kokonaan. Tee sama nyt uudelleen. Jännitä sun varpaita ihan kippuralle. Voit myös pyöräyttää sun nilkkoja, jos se tuntuu hyvältä. Ja sitten päästä irti ja rentouta sun jalat. Tunne, kuinka semmonen lämmin, rentouttava energia lähtee virtaamaan sun jaloista ylöspäin. Vie sun huomio nyt sun käsiin ja sormiin. Purista sun sormet nyrkkiin ja tunne sun sormien ja käsien voima, lämpö ja energia. Sä voit pyöritellä myös sun ranteita, jos se tuntuu hyvältä, samalla kun sä puristat sun sormia nyrkkiin. Päästä sun sormet nyt vapaaksi. Anna niiden rentoutua ja tunne tuo kihelmöivä tunne sun käsissä. Toista nyt tuo sama uudelleen. Purista taas sun sormet nyrkkiin. Pidä hetken aikaa. Ja päästä irti. Tunne, kuinka tuo lämpö lähtee leviämään sun ranteista ylöspäin, sun käsivarsiin ja olkapäihin. Keskity nyt sun kasvoihin. Jännitä kevyesti sun kasvojen lihaksia. Purista sun huulet yhteen. Ripistä sun kulmat. Purista sun silmät kiinni. Pidä ne jännittyneenä hetken aikaa. Ja sitten rentouta. Tunne, kuinka sun kasvot oikein valahtaa ilmeettömänä alas. Tee tää vielä uudelleen. Jännitä jokainen sun kasvon lihas. Pidä niitä 3, 2, 1 ja päästä ihan rennoksi. Sun koko kroppa on nyt täynnä lämmintä, rentouttavaa energiaa. Ja nyt on sun lupa levätä. Ota nyt muutama syvä hengitys ja keskity siihen, miten ilma virtaa sisään ja ulos.
Tuo parantava ilma menee sun lihaksiin ja rentouttaa niitä jokaisella hengityksellä lisää. Sun keho alkaa tuntua täysin rentoutuneelta ja uneliaalta. Sun lihakset on niin raskaat ja väsyneet, että sun jokainen solu nauttii siitä, että nyt on aika levähtää. Sun keho valmistelee sua syvään, parantavaan uneen. Kuvittele nyt itsesi seisomassa hiljaisella rannalla. Auringon lasku värjää taivaan punaisen, oranssin ja violetin sävyillä. Meren aallot lyö pehmeästi rantaan ja tunnet hiekan lämpimänä jalkojesi alla. Lähdet kävelemään rantaviivaa pitkin. Jokainen askel tuntuu kevyemmältä kuin edellinen. Merituuli tuulettaa ajatuksesi ja jokainen aalto, joka osuu rannalle, vie mukanaan kaikki päivän huolet. Tunnet olosi vapaaksi ja rauhalliseksi. Kun kävelet, pikkuhiljaa hiekkaranta vaihtuu kallioiksi ja näet edessäsi kauniin pienen vanhan mökin metsän laidalla. Sen kuistilla loistaa pehmeä valo lyhdyssä. Kävelet sitä kohti. Huomaat mökin vieressä riippuvan riippumaton. Kömmit riippumaton sisälle makaamaan ja katsot horisonttiin laskeutuvaa aurinkoa. Olosi on rauhallinen ja sykkeesi laskee. Olet täysin turvassa ja yksin. Ilma on lämmin, loppukesän yö. Ja aurinko katoaa hetki hetkeltä enemmän taivaan rantaan. Tunnet pienen tuulen iholla, joka keinuttaa hieman riippumattoa. Hengität syvään ja tunnet, kuinka kehosi uppoaa rauhaan ja levollisuuteen, syvään uneen. Jokainen hengenvetosi vie sinut yhä syvemmälle rentouden tilaan. Kehosi on raskas, mutta mielesi on kevyt kuin höyhen. Olet valmis unimatkalle, joka antaa sinulle rauhaa ja palauttaa voimavarojasi.
Olen turvassa. Minulla on kaikki tarvittava. Jokainen solu kehossani on täynnä rauhaa. Annan itselleni luvan levätä. Kehoni ja mieleni rentoutuvat täydellisesti. Olen yhteydessä itseeni ja ympäristööni. Olen ansainnut hyvän unen. Minulla on rauha sisälläni. Vapautan kaikki päivän huolet. Minä hyväksyn itseni. Jokainen hengenvetoni tuo minulle rauhaa. Olen kiitollinen tästä hetkestä. Luotan elämään. Kaikki, mitä tarvitsen, on sisälläni. Annan itselleni luvan olla onnellinen. Tunnen syvää kiitollisuutta tästä päivästä. Herään aamulla levänneenä ja valmiina uuteen päivään. Jokainen hetki vie minut kohti tasapainoa. Kaikki on hyvin juuri nyt. Anna musiikin johdattaa sinut syvälle uneen, josta heräät aamulla virkeänä ja levänneenä. Hyvää yötä.